Moro moro! Strengeli Jarno tässä taas sohvalla höpöttelee omiaan. Otetaan tällä kertaa sellainen aihe kuin liikunnan hyvinvoinnin merkitys yhteiskunnassa. Varsinkin tällä hetkellä, kun meillä rupeaa nämä suuret ikäluokat olemaan siellä eläkeiässä ja eläkkeellä, niin siihen pitäisi käännettää vielä enemmän huomiota. Eli yksi iso kustannus yhteiskunnassa, mihin menee rahaa, niin on verenpaine, sokerisairaudet ja niiden tuottamat lääkekustannukset, erilaiset muut vaivat ja niistä seuraavat leikkaukset ja sairaalakulut ja niin edespäin. Ja näihin asioihin kannattaisi ennakolta ottaa huomioon ja kantaa, koska se, että yhteiskunnassa hoidetaan paljon oireita eikä niitä syitä. Ja se, että jokainenhan meistä esimerkiksi vanhenee, siitä ei ole kyse. Kaikkihan me haluttaisiin kupsahtaa omassa kotona hyvinvoivina. Mutta että kyse onkin siitä, että ollaanko myös siellä yhteiskunnan esimerkiksi vanhainpalvelussa hoidettavana 2 vai 10 vuotta. Ja se maksaa. Ja siihen me pystytään vaikuttamaan sillä, että meidän tämä suomalaiset olisi hyvässä kunnossa. Että onhan esimerkkejä siitä, että joku on esimerkiksi polttanut tupakkaa ja juonut alkoholia koko ikänsä, eikä ole liikkunut pätkääkään ja elänyt 100-vuotiaaksi. Sitten on olemassa ihmisiä, jotka on hirveästi liikkunut ja elänyt kaniruualla koko ikänsä ja joku on ollut 50-vuotiaana. Mutta sitä me ei haetakaan tässä, vaan haetaan se suurin porukka, jossa liikkuu se suurin raha, eli se 90% ihmisistä, jotka hyötyy näistä liikunnallista asioista. Ja se, että kukaan ei kiistä sitä, että jos ihminen on hyvässä kunnossa ja sillä on terveelliset elämäntavat, etteikö se olisi yhteiskunnallisesti vähemmän käyttäisi esimerkiksi terveyspalveluita ja niin edespäin. Ja sitten jos joku tulee kipeäksi, niin kuin kaikki me tullaan, tai joutuu johonkin leikkaukseen, niin parempi kuntoinen automaattisesti selviää niistä taas normaaliin arkeen paremmin kuin sellainen, jolla on jo valmiiksi huono kunto. Ja siitä sitten johtuu se, että esimerkiksi ihmiset saattaa olla monta vuotta enemmän niissä palvelukodissa sitten vanhemmassa iässä. Lisäksi sillä on myös merkitystä sitten tähän työhyvinvointiin ja jaksamiseen, varsinkin nykyisellä kiireellä elämäntavalla, niin se, että jos on hyvä kunto, niin se edesauttaa sitä, että psyykkisestikin jaksaa paremmin myös olla siellä töissä, kun ei ole niin väsynyt. Yleensä ne, jotka harrastaa liikuntaa, niin niillä on muutenkin sitten jo vähän terveellisemmät elämäntavat. Niin hakisinkin tällä sitä, että ihmettelen suunnattomasti, kun kaupunkien ja kuntien palveluissa niin näköpiirissä on se, että koko ajan nostetaan esimerkiksi liikuntapaikkamaksuja ja kerätään urheiluseuroilta ja erilaisilta muilta ihmisten autoimilta ja muuta rahaa. Että se, että ne siirretään automaattisesti urheiluseuroissa kaikki liikuntapaikkamaksut ja muut sitten niille harrastajille ja niiden jäsenmaksuihin. Et itse kun olen liikunnassa ollut paljon mukana valmentajana ja seuratoiminnassa, niin toki osalla on rahaa, mutta tiedän monia esimerkkejä esimerkiksi opiskelijoiden kohdalla sen, että puolen vuoden 40 € jäsenmaksu voi olla sellainen, että pitää noin kuukaudesta toiseen siirtää sitä, kun opiskelijalla ei yksinkertaisesti ollut rahaa. Eikä opiskelijalla kauhean helppo tai kellään muullakaan tulla sellaisia aiheita ottamaan esiin, niin mieluummin lopettaa sen liikunnan. Ja vaikka sitä rahaa olisikin, niin parempi, että nämä järjestöt sitten käyttää sen rahaa siihen omaan toimintaan ja viihtyvyyteen, kuin se, että ne kaikki rahat menee vaikka liikuntapaikkamaksuihin. Ja sitten tietysti se, että niin kuin valtiokin voisi olla edesauttamassa työpaikkaliikuntaa paljon enemmän kuin se tällä hetkellä on, ja antamassa erilaisia avustuksia tai helpotuksia yrityksille, jotka pitää sitä tykyä, eli työhyvinvointitoimintaa siellä työpaikalla, joka edesauttaa taas sit sitä, että ihmiset pysyy terveenä ja ne on vähän enemmän liikunnallisia ja jaksavat siellä töissä paremmin ja jaksavat olla pitempään siellä töissä, joka sitten auttaa kaikessa muussakin asiassa. Eli yhteiskunnan pitäisi tulla vastaan, että hoidetaan sitten niillä lääkkeillä ja muilla niitä oireita. Että tämmöisenä entisenä urheilija-ihmisenä niin se, että jos tuli joku lonkka tai polvi kipeäksi, niin ei se ollut vastaus, että syödään puranaa. Kyllä se siitä, vaan se, että piti aina miettiä sitten, että mistä se johtuu. Onko mä tehnyt jotakin väärin, että kun tämä paikka tulee kipeäksi. Se korjata se ongelma, eikä se oire. Ja sama yhteiskunnassakin se, että niin kuin monessa terveydenhoidossa ja muualla niin korjataan niitä oireita,
eikä sitä ongelmaa. Ja moni ongelma paranee sillä, että niin kuin, liikutaan ja satsataan siihen liikuntaan. Ei tarvitse olla huippu-urheilijoita, että niin kuin vähänenkin liikunta tulee aina moninkertaisena takaisin yhteiskunnalle kaikissa muissa säästöissä, niin kuin terveydenhuollon säästöissä ja niin edespäin. Puhumattakaan siitä, että kun valtava määrä ihmisiä lähtee kohta sinne eläkkeelle, niin että jos meillä olisi eläkeläiset hyvässä kunnossa, niin ne olisi paljon vähemmän aikaa siellä palvelukodeissa ja muualla. Ja sitten esimerkiksi omaishoito ja niin edespäin. Totta kai siis ihmiset osa ja aikaisemmin on huonommassa kunnossa, mutta että se, että ihmiset jaksaisi paremmin. Ja se on yhteiskunnan aikamoinen säästö. Että ihmettelin esimerkiksi sitäkin, kun oli tuossa tällä viikolla niin tekemisessä eläkeläisliiton kanssa ja heillä on sitten niin kuin erittäin vähän, vaikka se on toimiva iso järjestö, niin erittäin vähän niin kuin tämmöisiä harrastepaikkoja, missä ne niitä omia toimintoja pitää ja sitten niistäkin perittiin aika isoja vuokria. Se, että saadaan ihminen pois täältä sohvalta kotontansa muiden ihmisten luokse harrastamaan jotain, on 10 kertaa fiksumpaa kuin se, että se jää kotiin. Niin satsattaisi tähän, se tulisi aina valtiolle takaisin. Saattaisi tulla, niin kuin, ei se, vaikka se on miljardeja kuluja, ja sitten ehkä miljardeja säästöjä tulisi, mutta kuitenkin se olisi aina parempi. Tämmöinen asia, voisin puhua tästä aiheesta vaikka kuinka kauan, mutta että jos vähän sai kiinni siitä, että niin kuin, valtion pitäisi tulla enemmän vastaan näissä asioissa. Toki tietysti sellaisen pienen porkkanan otan esiin, että tähän loppuun, että jos sarkastisesti, että jos eduskunnassa olisi esimerkiksi 200 kalastajaa, niin missään ei puhuttaisi minkäännäköistä norpan suojeluksista eikä mistään muustakaan. Jos eduskunnassa olisi 200 aikaisempaa liikunnanharrastajaa, niin tähän asia olisi kiinnitetty jo aikoja sitten huomiota. Eli niin kun eduskuntaakin, kun katsoo niitä kansanedustajia, siellä on paljon hyviä tyyppejä, mutta näkee selkeästi, että se ei ehkä ole niiden kiireellisten ihmisten tärkeimpiä asioita. Jos olisi, niin tähän on otettu jo aikaisemmin huomiota. Näin. Kiitoksia, kun jaksoitte kuunnella. Moro!